Joo, mutta en mä miksikään koekaniniksi ole edes lupautunut. En varsinkaan, jos sinä leikkaat ja muotoilet miesten hiuksia ja partahaivenia tässä kuulaamissa. Siis mä nimenomaan halusin Olli siihen hommaan. Siis mihin? Meinaat sä, että Olli leikkaa asiakkaiden hiuksia vai ei helvetti? Älkää nyt koko ajan käsittäkö mua väärin. Vai teettekö te se ihan tahallaan? Ei tietenkään. Siis kun me ajateltiin, että isännöitsijälle suunniteltaisiin nyt kokonaan uusi image. Mitä? Joo, eli imako. Ja kerrankin todella pätevien alan ammattilaisten toimesta. Eli annettaisiin Hessulle ja Teijolle tällä kertaa täysin vapaat kädet. Eli Olli, sä voit tästä kansiosta aluksi katsella, että minkä tyyppistä tukkamallia me sulle ruvettaisiin suunnittelemaan. Tommonen pysty. Siis kun kaikki on kyllä mahdollista, niin kuin me tuossa meidän mainoksessakin todetaan, se riippuu vain sinusta, tohditko toteuttaa unelmassa. Helppoa. Ei, mun työhuoneen seinällä lukee, kaikki ne humalassa laulaa vaan harmasen krapulassa rallahtaa. Joo, ja se akka, kun asuu me himassa, niin... Mikä akka? Eli mielitiettoni Margit. Vaimo. Niin hän hokee aina, että kun illalla pullo kallistuu, niin aamulla kallo pullistuu. Kyllä näin on. Siis siinä se Rova Granström on kyllä ihan oikeassa. Kyllä. Mut nyt jos sä vakavasti aiot voittaa ne isännöitsijäyhdistyksen rahastohoitajavaalit, vai vaitiiks niissä nyt tilintarkastaja? Sekä että, joo. Tai sellaisen käsityksen mä sain sen Sivakkaniemen selityksistä, niin. Ja samalla kun Seppo ilmoitti jäävänsä pois kaikista muistakin luottotehtävistä, kuten yhdistyksen vapaa-ajan viettoon jaoston toiminnanjohtajan pallilta. Mikä mua nyt ehkä eniten saattaisi kiinnostaa, siis se rahastohoitajan homma lisää. No ennen kuin sä, Olli, ehdit selvittää sen enempää sitä toimenkuvaa siinä luottamusvirassa, niin mä kerron kaikille 600 000 Radiomafian koe-eläinpuisto-ohjelman vakituiselle kuuntelijalle, että tällä kertaa on tarkoituksena tutustua todelliseen tähtitehtaaseen. Eli me vierailemme parturikampaamo Patukan takahuoneessa täällä Helsingin Mariankadulla, tosin sisäpihan puolella. Eli tämän yrityksen niin sanotun hallintosiiven kellarikerroksessa, missä sijaitsee sekä kuntosali että saunaosasto. Ja tietysti näitä tilausasiakkaita varten viihtyisästi sisustetut muut vastaanottotilat, kuten tämä varsinainen hiussalonki, missä me nyt tälläkin hetkellä olemme. Minun nimeni on Gösta Sundqvist ja tämä varsinainen illan tähtiesiintyjä, eli isännöitsijä Olavi, alias Kulli Olli Granström, odottelee jo omaa hiustenleikkuu vuoroa melkeinpä malttamattomana, samalla kun matkaemäntä ja mannekiini Tarja Loponen siinä hieroo Ollin hartioita. Niin siis, tää on nyt sitä kosketusterapiaa. No, toi on semmoista. Joo, se pikkasen tälleen painellaan täältä niskasta, niin tälleen niinku nykyttämällä. Nykyttämällä? Joo, et saadaan niinku rentoutettua nämä lihakset. Mitkä lihakset? Olli joutuu jo jokin aikaa odottelemaan tai istuskelemaan siellä kadulla, kun ei heti löytänyt oikeata osoitetta. Mä kuulin, että oli istunut siellä jumalauta lumihangessa. Näissä niskavenyttäjälihaksissa samoin kuin koukisteissa niin on kyllä ihan selvästi havaittavissa näitä kylmäkyhmyjä, mitkä voi olla aika kivuliaita. Vaikka kyllä nekin hoituu sit viimeistään tuolla tanssisali tehojumpassa. No niin, vaikka Teijo lupas kyllä, ettei se nyt ekalla kerralla sua ihan loppuasti meinaa höylätä. Mitä Tanssiessa vai? Höylätä. Kun tosimies se ei tanssi selvinpäin. Mut tiedättekö te minkälainen on niin sanottu tuhkimokänni? Tuhkimokänni, no minkälainen? No se on sellainen, että toinen kenkä on pudonnut kotimatkalla. Ja sit taas toisen asteen kankkusen sisällä pysyy vaan rapala isompi 3 koukun hauki vielä. Voi herra tähden. Tai näin ainakin se Masi väittää. No joo, mutta siis nyt ei ketään kiinnostaa ne kalajutut, eikä se käännääminen. Pane nyt se pullo pois. Niistä nyt nimenomaan pyritään pääsemään eroon. Kun luodaan sulle oli niinku kokonaan uusiksi tää sun ulkoinen olemus, eli habitus ja image, eli tää imago, mistä Teijo kertoo kohta lisää, kun se tulee tuolta kakalta. Olli tai isännöitsijä Granström tarvitsee kohennusta omaan olemukseensa ja täällä sitten rakennetaan tarvittaessa vaikka kokonaan uudenlainen ja entistä ehompi imago, tai tässä Ollin tapauksessa on tarpeen tehdä siitä uskottavampi. Niin, ja samalla empaattisempi, ehkä vähän myös sporttisempi ja jotenkin niinku sellaista miehistä jytyä ja jyminää sisällään pitävä uuden ajan uros. No. Koska Olli Heinis, kaikki perusasiathan sulla on jo olemassa. Ja sen lisäksi vielä, niin sulla on aika nätit ja kiltin näköiset silmät, varsinkin selvinpäin. Siis eiks täällä muita drinkkejä tarjolla kuin jotain saatanan punajuuripirtelä ja
puukivääri Ei joo, eikä Tää on tuu. terveysjuomia kaikki. Mä luulen, että mä aloitankin vasta huomenna tää uuden elämän, jos tää on kerran näin vaikeeta. Mut tietääks Jössin, miten otetaan sanaristikko känni? No miten? No mennään bubiin pystysuorassa ja poistutaan valkasuorassa, vaikka ryömimällä. Vai niin? Ja jos vaan tarveaineita löytyy, niin mä blandaan aika äkäseen meille vaikka sitä mustikkalikkaria. Älä, mitä siihen tulee? Eli siihen tulee niinku 7 litraa konjakkia, 1 sokeripala ja 1 mustikka. Mustikkalikka, voi Joo, ja sit jumala. sekoitetaan ja nautitaan se juoma vaikka suoraan ämpäriin. Siis ei, kun nyt loppuu se viinasta puhuminenkin. Hei siis, nyt kuule keskustellaan ihan muista asioista. Kun sä oot tavallaan täällä niinku meidän vieraana. Joo, mut hyvä isäntäväki avaa aina keskustelun korkkiruuvilla, niin kuin sananlaskussa sanotaan. No se voi olla, mutta nyt jos ajatellaan, että sä ihan oikeesti oot ajatellut pyrkiä sen isännöitsijäyhdistyksen luottamustehtäviin, niin sun on pakko tehdä selkeä pesäero sen päppäämisen kanssa. Ainakin nyt näin vaalien alla tai ennen sitä äänestystä siellä vuosikokouksessa. Siis, miten tää nyt niinku sun napaas kaivelee? Kun mä oon kuvitellut, että sä oot matkatoimistossa duunissa, vai oot sä vaihtanut työpaikkaa? Siis ei, kun mä oon vaan saanut tän alan koulutusta sen verran, että ne pyys mua vetämään tätä toimintaa viikon verran, ennen kuin Hessu itse valmistuu Imago-konsultiksi Siltasaaren aikuiskoulutuskeskuksesta. Ja rupee sitten Teijon kanssa oikein niinku toden teolla satsaamaan tähän toimintaan. Kun eihän se pelkkä parturikampaamo, se ei pidemmän päälle kuulemma kannata, ja alallahan on ennestäänkin jo hirveästi ylitarjontaa. Et nyt on niinku ihan pakko erikoistua johonkin uuteen juttuun. Tää on semmonen, mikä konsulttihomma tää oli. Sikäli tää Imago-konsultointi, niin tää on varmasti yksi valttikortti tulevaisuutta silmällä pitäen, kun ihmiset tai asiakkaat hakee kuitenkin elämyksiä ja suuria tunteita ja tavallaan niinku mielikuvien ja fiilisten kautta henkisiä orgasmeja. Kyllä, että se pelkkä hiustenpesu ja permanentti, niin se ei enää riitä. Et pitää olla muutakin tavaraa tarjolla. Tai siis just niinku nimenomaan niitä suuria tunteita. Eli joko mielettömän iloista meininkiä, tai sitten niinku julmeton surullista, että rupee niinku itkettämään. Joo, mut itku ilman viinaa on teeskentelyä. Niin. Talkkarin marata se yksi Korpela aina Siis sanoo. Niin paha suusta. oli sä et nyt meinaa niinku millään päästä se sun viinahimo yli, eli siitä puhemista puute. Ai pillusta. Ei No siis, sekin on kuule, sellainen yksi. kuule, nyt tehdään muutama mielikuvaharjoitus. Mä siirryn sivumalle, mä harjoitellaan. Et ihan siinä niinku rennosti oot. Pidä housut jalassa nyt, älä avaa. Eli kuvitellaan, että sä oot vaikka, odotas nyt, 23-vuotias naispuolinen, menestyvä myyntisihteeri ja vaikka shoppailemassa Lontoossa. Ja nimeltä Susan tai Susie Johnson. Hyvät kuvit. Ja sä huomaat Trevor Kawasakin muotiliikkeen ikkunassa aivan ihanan ja mielettömän kalliin kultalameen Leningin. Tai sellaisen lyhkäisen Charleston habeen, missä on helmassa hapsut ja sellaiset kapeat olkaimet. Ja sanotaan, että sulla on sattumalta rahaa mukana, just se 6000 puntaa firman rahoja. Niin miten sä toimit? Tai mitä sä teet siinä tilanteessa? Siis ihan yksin keskellä Lontoon ihmisvilinää. Ai mä vai? Niin? No, ehkä mä suunnistan lähimpään bubiin ja tarjoan siellä notkuvalle jalkapallohulikani retkurimmille rundin. Ja juon pään täyteen. No ainakin sen teet. Tällaisen hyvin palkatun huippumalli ja homsantuusa pää on kuitenkin niin tyhjää, se on helppo juoda täyteen. Vaikka englantilainen kalja maistuukin kuselle. Kuin tähtiradalla kiertää yössä ladalla. Isännöitsijä kun vielä valvoo asukkaiden unta. Vain katulyhdyt tuikkivat, kodittomat koirat ruikkivat. Kylvän juurelle kun kertynyt on taas, piti valkoista lunta. Tätäkin ohjelmaa sponsoroivat Letkuliitin keskus Oy, miesten asusten valmistavo ja pukuvuokraamo R. Aaltonen sekä Siementukku Järvinen ala Tikkurilassa.
Radiomafia kiittää. Niin, mut Arskan mielestä ei ole edes olemassa huonoa Niin viinaa. on Arskan mielestä. On vaan liian vähän viinaa. Niinku Chilari Hunski tai se yksi Unke sanoi. Yksi saatana hullu Joo, kanssa. mut nyt tuntuu niinku siltä, että sä et nyt edes yritä oikein niinku tosissaan tehdä tätä mielikuvaharjoitusta. Keskitynyt hyvä mies. Mä yritän. Kun tää vaatii kuule nimenomaan sitä yhdessä yrittämistä ja sä käyttäydyt kuin joku äitin pikkupoika tai kuriton kakara. No ehkä se johtuu siitä, että tässä nyt niinku kyvytön neuvo haluttuta tekemään tarpeeton. Mitä se sillä meinaa? Niin, kun se taloyhtiön hallituksen uusi puheenjohtaja Bengtsson niin kuvaili sitä monia talkkarimaran keskustelua siinä kadulla. Kun mä kehotin sitä pitämään jalkakäytävät puhtaana ympäri vuoden, niin se pöhölä perkele ruiski letkulla vettä, vaikka ulkona oli melkein 20 astetta pakkasta. Et se oli kun joku jäärata tai speedway aina, kun se jalkakäytävä siinä meidän talon kohdassa. Siis oliko se Martti taas humalassa tai huppelissa niin kuin yleensä? Totta kai, saatana. Siinä on sit toinen sankari. Tai samanlainen tyhjä pöksy ja tumpelo. Tai just sellainen pahanilkinen ja mistään piittaamaton äiti oma kullan muru. Ei vaan joutsen. Teijo Joutsen. Teijo Joutsen. Niin, tai tuttaville nyt vaan pelkkä Tepon. No sä Tepa tai Teijo vastaat kuitenkin tästä tanssikoulutuksesta tai jytäjumpasta, vai miten te tätä liikuntapuolta täällä nimitätte? No nyt on muodissa toi niinku trendin mukaista uusata ehdottomasti tämmönen. Eli mikä se on? No tää on kuule chain reaction. Niin, Joku tanssi? Joo, ketjureaktio. Eli tässä tanssissa niinku kaadutaan kuin kuoleva joutsen tanssipartnerin käsivartille. Vai niin? Niin, eli siitä syntyy niinku se ketjureaktio. Eli kaikki kaatuu Joo. niinku toistensa syliin. Joo, ja samalla niinku kauhean kiva yhteenkuuluvuuden tunne. Et sut on niinku huomattu ja No niin. valittu. Joo, ja joo. sit vielä niinku otettu miehestä mittaa, että meille vai teille. No mä en ole täällä nyt hei tanssimassa, että mä teen vaan radio-ohjelmaa. Joo, mä tiedän. Hyvä, joo. Mutta mä puhunkin niinku nyt mies miehelle. Niin, Joo, älä mulle puhu joo, vähän et niin kuin vaikka nyt se onkin niin kauhea toi sun paritas. Joo, kyllä. Niin kun se vanhentaa sua kuule vähintään niin 15-20 vuotta. Vai niin? Mut koitas nyt ja niinku kaatuu En- suoraan mun syliin, en niin mä hei. katsotaan, että syntyykö se ketjureaktio vai Ei synny. väännäks mä vemputtimen vaan tylysti takaisin. Hyi helvetti, älä. No, miten sä Teijo muuttaisit tai haluaisit muuttaa tätä isännöitsijän olemusta? Eli Ollilla on nyt tollanen savinaamio, syvähoitokäsittely kasvoilla ja ihan tavallinen musta muovinen jätesäkki suojavaatteena ja jalassakin pelkät pumpulikankaiset kalsarit tai mitä niistä nyt on enää jäljellä, eli aika vähän. Oliko tässä nyt se Tarjan tuomaa kahvia vai onko tää jotain housuvirutusvettä, kun tää on tämän väristä? Siis eikö se ole just sitä kahvia, se on vaan keitetty vähän vaaleammaksi paahdetuista pavuista. Siltä aika laihan näköistä on Hyvä se litkua. on. Mutta mitä sä Teijo tahtoisit nyt tehdä tälle rotevalle rottweilerille vai miten sä Kulli-Ollia äsken nimitit? Ja onko se hänen niinku joku lempinimi? On, Kulli-Olli, Olavi. Siis se Kulli-Olli. Kulli-Olli, joo. Joo, oikein niinku täytyy nyt vähän niinku vaimihkaa helmannolle kurkistaa. Älä nyt sinne mene, hei, Joo. tässä on risat kalsarit jalassa. Tuli Ihan tässä ihan. kivasti se siellä nyt on niinku pömpöllä. Se. Niin, kun mä nyt ajattelin, että ehkä me tässä niinku varatuomarista, vai mikähän nyt oli ammatti? Isännöitsijä, Joku sanotaan, silmää mikä vara. tekevä siitos ori, niin ehdottomasti hänestä oikein niinku huonkuu, että se hienhaju. Kyllä, huokuu. Joo, et sikäli joku tällainen vähän ilmavampi, iloisen värinen kapea Ahaa. hame. Just tai hame, joku ilman muuta, joo. korttu, niin voisi tulla kysymykseen. Kyllä, ehdottomasti joku Ja Lenin. sitten sellainen skottilainen kiltti, mikä sopii tuhmalle, mutta tyhmälle. Ahaa, Että tää vaan sullekin tiedokset. mulle. Leikkaa jätkä partas tai aja se pois, toivoo nimimerkki Teijo and the Boys. Lopeta nyt höpöttämään. Kun sulle nyt on ihan ehdottomasti sopisi tällainen tartan kankainen kiltti. Kun sä Tuommoinen skottihame. niin, kun se on tuollainen jykevä leukainen ja jyhkeä jynkskyttelijän näköinen namupala. Ai minä vai? Niin, ja se on vielä suomenruotsalainen. Vaikken olekaan mikään viihdekanava tai helppo nakki. Hän kehui mammutti meijereitani mansikkapulliksi ja juotuamme vielä yhdet oluet esittelin hänelle riippuvat puutarhat yhdellä repäisyllä.
Uskaltaisinpa väittää hänen olleen ilmeestä päätellen entistäkin hämmästyneempi, vaikka vikkelät sormet jo vaeltelivat sokeritoppavuorilla ja suu hamusi punapäisiä rusinan nässiköitäni ahnaasti avoimena. Radiomafian koeläinpuisto lauantai-iltaisin suorana lähetyksenä kello 18:20 ja uusinta keskiviikon ja torstain välisenä yönä. Siis niin, tai tämä Chain Reaction on niinku kokonainen tuotesarja. Eli tähän kuuluu kosmetiikan ja kuntoiluvaatteiden lisäksi niin myös nämä hajusteet. Älä tänne vaan Eli miehekkään tuoksuiset hajuvedet ja deodorantit. No mikä, onko tämä kusi vai paska? Aikaisemminhan tämä tuossasarja niin tunnettiin nimellä Viettelys. Mutta nyt tämä vastaa myös nimeltään paremmin niitä nykyaikaisen miehen vaatimuksia. Älä laita Ollille sitä sinne. Nyt hei kuule, voisit Olli varovasti nousta istumaan. Niin mä rupean naputtelemaan tätä savinaamiota irti. Eli eikö tämän syvähoitokäsittelyn kesto ollut just se 15 minuuttia? En minä tiedä. Muistaaks Teijo vai oliko se tässä pidempi? No se kyllä lukee siinä pussin kyljessä. Kato nyt siitä heitä. Mutta älä nyt hyvä ihminen paljain käsillä. Noin kovasti. Kato, se on kovettunut kokonaan tää savi. Kun näithän sä ne kauheet rakkulat sen Rainer Jömpötkimässä, kun se piruttaan kokeli sitä savihoitoa siihen sykeröön, niin sä vaan nyt kädet pois. Onks tää sitä sama aktiivisavea? Tää on betonia. Kato nyt, tää on näin kovat. No ei se sit 15 minuuttia ollut, vaan 15 sekuntia korkeinta. Oot sä oli vielä ihan tajuissa? Hei mies, herätys nyt. Siis, nouse ylös. Tuota haiseekin ihan niinku lennokkiliivalle tai Tinderille. No ehkä nyt on vähän niinku epätodellinen. Ehkä on, kun olet Tinnerin huurussa heilu. heilu. Mulla snadisti hikoiluttaa, kun muovipussiin pakattu istuu tässä partorituolessa. Siis kulmakarvat kärähti kyllä kokonaan Kato pois. helvetti, sulla oli Kasvaa sit kulmakarvoja. aikanaan takaisin. Mitkä? No niin sun kulmakarvat. Kato silmäripsiikin. Silmäripset joo. Siis vaikkei se nyt miehellä on niin väliä, kun ette te yleensä meikkaa kummiskaan. Olli, mitä sä et sä vissi yleensä pahemmin? Huuli punaa vähän. Vai haluisit sä oikein sellaiset tuuheet irtoripset ja sit vaikka tollasen samanlaisen perukin kuin Teijolla. Eikö Teijolla ollut kuperattu tukka? Se on kato aitoa tekokuittua. No ihan ekas mä haluaisin huurteen se häppämuki. Ja sit vaikka saunaa, kun oikein niinku kihelmöi kasvoon. Vähän kai jännitti se äskeinen savihoito. Ihan punainen saat aina. Aivan. Joo, se on ekalla kerralla kyllä aika jännä kokemus. Ja mä voin kyllä lähteä sulle selänpesiä. Sinä. Niin vai lähteekö Teijo poikien kanssa saunaan? Siis kun mä ajattelin illalla mennä kotona ammeeseen, kun niin sai nyt vihdoin ja viimein se putkiremontin valmiiksi. Se on pitkään kestänyt. No kun se kesti yli 4,5 vuotta. Eikä kylppärissä voinut kylpeä tai lorottaa vettä. Siis mä syyhyy ihan joka paikasta. Älä tänne tuu sit syyhyttelemaan. Vai, vaatiiks tää varatuomari nyt välttämättä sen saunaemänä mukaan sinne lauseelle? Mikä helvetin varatuomari? Isännöitsijä retku. Muistat sä Oltsi, kun oltiin siellä Kerokankaan Raikulla Kania hoitamassa? Olette vieläkin ollut. Haluaisit välttämättä saunaa, vaikka sulla oli ripuli. No jumala. Kyllä siitäkin on jo aikaa. Sitä vaan niinku miettii, että mihin meni nuoruus. Niin ja se neitsyys. Kurkistaessani ampuma-aukosta sisään hunajapurkkiin tunsin kuinka ilokalikkani kovettui ja orkkukippi ojossa lyydyin lähemmin tutkimaan jouhimertaa kuin uroshuora tai horokolli. Temmi taisteluasennossa näppäilin kimmakaverin karvahaitarista kipakat polkat, jonka jälkeen suoritimme niin sanotun kuivapesun ja rasvahuhtelun useampaan kertaan. Leputin lertsikkaan revanderin eli rönttäsen päälle ja jo kohta saivat naavapallit taas sellaista kyytiä, ettei paremmasta väliä. Kirjoita ja kerro, kuinka Koeläinpuisto-ohjelma on vaikuttanut sinun elämääsi osoitteella Radio Mafia, Koeläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. Siis Radio Mafia, Koeläinpuisto, postilokero 17 00024 Yleisradio. Ohjelmaanne kuunnellessa sujuu se patjatanssikin paljon paremmin ja vähän kokeneempikin majavanpamputtaja saa uusia ideoita, vaikka emännällä olisi kukinta-aika eli rättärit ja happy days.
Oho, eli nämä kumihousut tai tällainen kireä lanne vaan nyt toimii samalla niin kuin näppäränä peflettinä tai tällaisena perseen alusena täällä saunassa vai? Niin, tai se niinku näyttää kivalta, kun kuuli on kiepii, kun kiekkuri on lenkki, niin kun siitä näkyy ihan selvästi läpi. Kato, joo, niinpä näkyykin. No, eikä se nyt saunassa ole niin vaarallista, kun sä pysyt vaan siellä alemmalla lauteella. Niin sopiks, että me istun kuitenkin niinku rintamasuunta sinne päin. Ei. Eli täällähän on tähän sun jalkojen väliin. Älä tällaisia. Tästä on ihan hyvät näkymät ja oikein niinku kivat maisemat. Pysyt nyt perkele siellä toisessa päässä, hei, et Olli mahtuu tänne ylös istumaan, se tulee. Hitsi, kun sä oot yksi Lehtisen kreivi. Samanlainen Fred Flintstone tai Reetu Kivinen. Koko ajan komentelemassa. Tietysti mullekin löytyisi tollanen kuminen uikkari, et sikäli se nyt ei olisi niin hirveetä, jos tytöt ja pojat saunoo yhtä aikaa, kun se nyt ei olisi eka kerta. Mä en nyt helvetti saa tätä lannevuotet vedettyä päälle. Tää on sen verran kireetä malli. Tai tiukkaa kumia. Tuntuu niinku kuulissa ei kiertäis veri ollenkaan. Oi kauheasti. Vai onks mä jumalauta taas lihonnut? Se voi meitä veikkoja, jotka alueelle olemme heikkoja. Mullakin on oikein ponttuoni tai maha roikkuu jo melkein polvissa. Vaikka yleensä mä juon kaljaa vaan juhlissa. Ja juhlat mulla on silloin, kun mulla on kassissa kaljaa. Joo, mut yritä nyt unohtaa se sun... Unohda se entinen elämä. Kato, koitetaan tehdä susta niinku uskottava ja luottamusta herättävä. Edelleenkin mä suosittelisin sulle silmälaseja. Mulla on hyvä näköinen. Siis vähän niinku semmoset kevyemmät kehykset ja muovilinssit. Ei mitään norsupainoisia hämäränväinölinssejä. Siis ne voi vaan pelottaa äänestäjiä tai niitä yhdistyksen muita jäseniä. Kumpi teistä on sit pierassa? No ei kumpikaan. Oi. Hajoa tuntuu tolle pesuhuoneen puolelle. Ei kun Teijo vaan testaa jotain uutta savihoitoa tossa, mutta sitä ei saa nyt naurattaa, kun toi kuivunut aktiivisavi halkeilee muuten sen naamalla. Se on se, mikä tää nyt kieltämättä vähän haisee tai niinku tuoksahtaa. Melkein vois luulla, että sä oot tömäyttänyt möykyt tai vääntänyt vieterit sen naamalla. No en nyt sentään. Ja sit pyyhkinyt vielä perseen kaverin poskeen. Joo, mutta Sami taisi sun boyfriendis käski vaan sanoa, että siinä saavissa ei ollut savea, vaan ne putkimiehet oli joutunut tyhjentämään sen viemärin, kun se oli tukossa. Et se on sitä viemärin töhnää, mikä siinä saavissa haisee. Niin tai nyt se on tossa Teijon naamalla se töhnää. Eli se oli kuin olikin paskaa, ihan niin kuin mä epäilin. No, älä nyt. Mitäs tässä toisessa saavissa sitten on? Tällainen kellertävän keltainen liemi. Onks tää simaa vai jotain keskeerästä kotiviinaa? No maista sitä. Enhän mä hei helvetti. Älä nyt perkele, mä tosissani ollut. Älä sitä rupee lipittää. Tää meidän talo isännöiksi ja nyt on tällainen yllytys mulla. Ei tähän muuttumisleikkiinkään moni mies olisi lähtenyt mukaan. Niitä mies ja mies. Vaikka kyllä Suomessa alkaa olla jo aika suosittu, kun just oli jossain lehdessä. En mä muista kyllä nyt nimeä. Erotiikan maailma, Jallu, Kalle, softporno, gay fantasy. En mä nyt muista sen nimeä. Melonimaker, riemurysä, playboy, isot tissit. Siinähän ne oli tärkeimmät Se oli joku julkaisut. sanomalehti. Mutta siinä vaan niinku todettiin, että yllättäen suomalaisista miehistä 2/3 piti ihan luonnollisena sitä, että mieskin meikkaa ja koristelee itseään lävistyksellä tai tatuoinnilla tai erilaisia koruja. Paskan Maria. Ja 3/4 tykkäsi vielä käyttää farkkuja, mitkä yleensä niinku mielletään homomiesten asusteeksi. Farkut? Joo, et sikäli Suomessa kyllä nykyisin ollaan jo niinku edelläkävijöitä. No menkää te takas saunomaan sillä välin, kun me mennään kyllä. mun täytyy selvittää värikartasta se Kulli Ollin skaala. No en mä Teijon kanssa kaksistaan lähde. Ei Tää värianalyysi helpottaa sua Olli valitsemaan just oikein väriset alusvaatteet. Ei pelkästään tommoset ruskekalat. Eli sopiiko sulle esimerkiksi siniset vai tummaruskeet sukkikset ja kirkkaan vihreä korsetti? Tai siis miehillä se nyt lähinnä tietysti tarkoittaa sitä, että onks ne narutangat esimerkiksi
esimerkiksi ihonväriset tai tummanpunaiset. Eli sun tapauksessa se kai olisi sun ihonväriset tummanpunainen. Nenä ainakin. Mut hei, esimerkiksi tää kananpojan keltainen koeläinpuisto teepaita sopii tän värianalyysin mukaan melkein jokaiselle. Niin, uskokaa pois. Eli kuka tahansa voi tilata tätä upeata paitaa osoitteesta Yleshop, postilokero 770024 Yleisradio. Mä luen tämän osoitteen vielä uudestaan. Eli se oli Yleshop, PL 770024 Yleisradio. Tiedättekö te muuten, mistä tietää, että miehellä on tulevaisuuden suunnitelmia? No siitä, että se ostaa yhden sijasta 2 koppaa kaljaa. No joo, mut jos talo on sentään edes pyyhe ympärillä, kun tosta kuvista näkyy ihan selvästi läpi. Mikä? No vaik se sun perseen läpi. Kaikki nämä kamat täällä etupuolella. Roikottimet. Kun se vetkutin. Siis nyt me ehkä kyllä takas sinne saunaan. Vois ottaa vielä parit pienet löydet. Hei, mä tuon Ollille ne sun uudet vaatteet. Eli haluisit sä henkselit vai sellaisen vyö, missä on nimikirjan solki? No ehkä mä tarttisin henkselit. Silti mä haluun sen vyön. Ai ja mielellään sävy joku slipoveri ja siistit suorat housut ja vaikka leopardin nahkaisen karva bräisä eli turkiskotsa ja tuollaiset koeläinpuisto teepaita. Tää on puvuttanut kasvavat näköisiä. Ja sitten punaiset käärmeennahkabuutsit ja 2 paria tennissukkiet. Toiset vois olla pesussa, kun toiset on jalassa. Mut tietääks Sundqvist, mikä on suomalainen kirkonkylän cocktail? No mikä? Vodkaa raitilla. Oi helvetti. Eli tänään ollaan nähty, mitä tällainen imago-konsultointi käytännössä tarkoittaa, kun hyvä ystäväni ja pitkäaikainen työtoveri, isännöitsijä ja ohjelma-avustaja Kulli-Olli Granström alkaa jo kieltämättä vähän muistuttaa tätä unelmien prinssiä tässä tämän esitteen etusivulla, vai mitä mieltä Teijo on? No mä en tiedä, no ehkä se voisi olla vielä hoikempi, niin pienempi toi Peppi. Oli. Kun siitä mä tykkään, että pois sulla on piukea pepanderi. Sit niinku erottaa, että kuka on miesten mies ja kuka ei. Pepanderista. Niin, se on niinku meikäläisille selvä signaali, että jumalauti jätkä, sähän oot samalla kun sä annat jonain. Saat samalla. Niin, et siinä ei sit mitään sanoja tarvita, kun sarvet sojossa syöksytään suoraan toistemme syliin. No niin, se tuli selväksi. Et ne on heterot, kun tykkää hepistä jotain hepeä. Kun tiedät sä, mikä on niin sanottu poikamiehen krogi? Poikamiehen krogi? Niin. Mikä se sitten? 2 munaa, teosikallinen hunaja, 4 desilitraa rommia. Sekoitetaan hyvin ja kaadetaan kirjepippuseen 20 kivaan kolliin ja otetaan se sitten kainaloon. Niin kuin nyt esimerkiksi Sami. Niin se nuori toimittaja. Tai Jani se balettitanssija, niin 17 on ihana ikä vai mitä? 17 vuotta, siis niin kuin missä mielessä? No esimerkiksi siinä, että suurin huoni bileissä on se, että mikä viini sopii parhaiten irtokarkkien kanssa. No niin, nyt on putsplankkina kyllä joka kuuloja. Vai niin? Kiva olo vai mitä Olli? Mistä Olli sen voi tietää? Siis ylsettiin oikein kunnolla kaksistaan tuolla saunan puolella itsemme puhtaisi. Tai mä pesin Ollin pelit ja penselyt ja tää ihana isännöitsijä jyysti mut puhtaiset. Kuomen alla posket punaisina ja siemenet sisällä. Tää oli vaan vitsi. No niin, kun en mäkään nyt niin hullu, että sieltä raapisin mistä kutisee. Mut nyt tekis snadit napanderista kyllä niin kikkeli, ettei oo tosikaan. Sä sitten jaksat. Kun sit mä oon ton Teijon kanssa samaa mieltä, että mies on juomakunnan herra. Ja kun elämä tuntuu tylsältä, pitää juoda teräviä. Tän mä keksin ihan ite tuo sauna. No siltä kuulostikin. Ei, mikä se toinen oli? Se ryyppyjuttu, mihin singittelit monta minuuttia. Niin tää. Pieni ryppy maistuu ruoan kanssa, syö tai ei. Ja ainakin omasta mielestä pysyy nuorempana. Niin nimenomaan omasta mielestä. No en mä tiedä. Homo tai hetero. Mies ei kiertele eikä kaartele, vaan menee suoraan kapakkaan. Niin mies. Niin. Ja jos sä oot kerran maistanut japanilaista sakea, niin
niin sä et enää ihmettele, että miksi ne istuu lattialla. No näinhän se on. Kato, kun alkoholia voi nauttia 3 tavalla. Veden kanssa, ilman vettä tai kuivettä, niin kuin mä yleensä nautin. No ääni on Jaakobi, mut kädet Eesa vai miten sitä sanotaan? Siis kun musta tuntuu, että ei me tätä olea oikein toden teolla pystytä kuitenkaan muuttamaan. Eihän pahaa perkele, siis mikä se sen verran rakas se tuntuu sulla olemaan se sun lempiharrastuksesi. Niin, nussiminen vaan. Saunassa sä väitit, että se on vasta sun toisiksi rakkaan harrastus. Niin minäkin oon kuullut. Dokaaminen on ehdoton ykkönen. Niin, vaikka liika on liikaa, mut kohtuus on liian vähän. Ota siltä väliltä sitten. Tai niin kuin mä sille Bengtsonille tai taloyhtiön puupäälle tyynesti totesin, kun se kurkkas oven suust sinne mun toimistoon. Niin. Vittu, en mä juopottele, mitä nyt kännis tulee kiskastuu pari kaljaa. Jumalauta, Sulla lähinnä sitä kaikki ismitti sen mun mietelause siellä taloyhtiön ilmoitustaululle. Älä huoli huomisesta, pidä huoli juomisesta. Vai niin. Toivoo Kulli Olli, the king of kierrätys. Kato, kun mä kerään tyhjiä pulloista kotiviiniä varten. Joo. Ja jos ei niin löydy tarpeeksi, niin mun on pakko tyhjentää osa näistä täysinäisistä. No mä kuitenkin kiitän Teijoa ja parturi Kampaamo Patukan henkilökuntaa sekä tietysti Tarjaa ja Ollia, vaikkei tää nyt ehkä ihan puikkoihin mennytkään tää Ollin muuttumisleikki. Niin siis ehkä se viinottelu on jotenkin jonkinlaista todellisuuspakoa tän Ollin kohdalla, kun Kyllä. tietysti se raskas työ vaatii raskaat huvit. En tiedä. Mä luulen, että todellisuus on ihmisille, jotka ei kestä alkoholia. Haista nyt paskat. Mut Tarjalle mun piti laulaa. Niin. Sinäkö se on? Niin monen tuopin jälkeen muistatko mua? Jumalauta, lopeta. Mä muuten lupasin mennä himaan 6 jälkeen. No niin, ja kello on jo 8. Mut en mä oo vielä juonut tätä 4:kkään. Jaa. Et ihan turhaan se Mirri Mourua tai naaraspiikerin napauttaa mua kaulimella päähän. Kun mä pidän aina sanani. Ne. Tai niinku mä Anopillekin just kerroin mun kokemuksista kulttuurin kentillä, et ensin oli kirkasta, sit pimeni. Mut mun mielestä sitä ei oo vielä tarpeeksi humalais, jos pystyy makaamaan lattialla pitämättä kiinni mistään. Vai niin.